Jo monen polven ajan tämä suojaisa saari on ollut kotimme. Mutta riutan takana riehuu hirveys ja tuho. Tarina kertoo sankarista, joka etsii puolijumalaa Mauin. Ja yhdessä he pelastavat meidät. Maui! Mene! Sai! Maui, muuntautuja, tuulen ja meren puolijumala. Minä olen vaja... Sankari-ihmisten. Mitä? Tarkemmi Maui, muuntautuja, tuulen ja meren puolijumala. Sankari-ihmisten. Ja anteeksi, alusta. Sankari-ihmisten nyt. Elokuvien Frozen. Mä en lähde suinpäin sotaan minkään tytön kanssa. Tää on mun vene ja sä matkustat sillä. Ja Zootropolis tekijöiltä. Tää oli yllättävää. Meri on mun ystävä. Ensin edessä on pahuuden meri. Kakamoria. Kaka mitä? Ne on aika söpöjä. Lähden matkalle. Kohti tuntemattomia vesiä. Vajana! Mä suojaan sua. On Mauin aika! Oikeesti. Myrkkypiikki takamukseen. Disneyn Vaiana. Mekö mennään hirviömaailmaan? Ei huolta. Pohja on kauempana kuin uskois. Tulossa pian elokuvateattereihin.